Tätä video, niin kuin kaikkea muutakin minun ampumatoimintaa, sponsoroi Koneurakointi Tanskanen Oy, Joensuun SAR, Autohuolto Susiraja Oy ja PMA Explotech Oy. Kiitos teille! Se on keskiviikkopäivä, eli toisin sanoen Lieksan viikkokisat. Käytiin Villen kanssa ampumassa 3 hyvää stakkea. Oli ihan hyvät kisat. Mulla oli taas pistoolissa rautatähtäimet paikoillaan. Viime viikonlopun ammuin tosiaan Wärtsilässä punapisteellä. Nyt oli ihan hyvä hetki vaihtaa takaisin, niin kerkes vielä vähän harjoitella ennen sitten viikonlopun rautatähtäin SM-kisoja. Mulla meni tämän päivän kisat ihan hyvin. Itse ampuminen sujuu ihan hyvin. Pitkän matkan taulussa oli pientä haparointia, mutta siihen olin tyytyväinen, että sain tehtyä ihan suht ok stake-suunnitelmat ja sain pysyttyä niissä. Ehkä yhdestä lippaan vaihosta myöhästyin vähän, mutta muuten piti melko hyvin paikkansa. Ensimmäisellä stakeella ei ihan ajoitukset täsmännyt, niin siellä jouduin ampumaan välissä. Esimerkiksi kun ajattelin, että olisin ampunut nyt heilurin, niin jouduinkin ampumaan taulun. Mutta tavallaan koko ajan ammuin jotakin ja en jäänyt sillä tavalla turhia oottelemaan. Muutenkin oli ihan kiva huomata, että on alkanut tulla semmoista pientä varmuutta takaisin siihen ampumiseen. Mulla oli tosi vaikea kevät pistooliampumisen kanssa. Taistelin paljon hyvän ampumaotteen kanssa. Jouduin käyttää magnesiumjauheita ja suihkeita avuksi. Ja toki niistä olikin paljon hyötyä, että ne on auttanut itse jotenkin muistamaan, että pitää puristaa riittävän kovasti. Mutta mulla on ollut hirmu paljon ongelmia sen riittävän hyvän gripin kanssa. Niin en tiedä, minusta tuntuu, että se on ehkä ollut enemmän täällä pään sisällä se suurin ongelma siinä, mutta ihan kiva oli huomata, että alkaa olla semmoinen vähän itsevarmempi olo. Kiva on kyllä lähteä taas viikonloppuna kisoille. Mielenkiinnolla ootan, minkälaisia stakeja siellä on. Ja toivottavasti sää suosii, mutta toivottaa, että ei ole liian kuuma, koska silloin ei kyllä pää pysy mukana. Mutta ihan kiva on nähdä tuttuja ja saada taas hyviä vinkkejä. Toki olisi ihan mukava, että jos siellä sitten vähän menestystäkin tulisi. Saa nähdä, riittääkö kaikki se treenaaminen, mitä on nyt tähän mennessä kerennyt tehdä. Mutta viikonloppuna varmaan otetaan taas video, niin pääsette sitten näkemään, minkälaisilla fiiliksillä siellä ollaan. Moikka!